ällökeittiöön. Tänään meillä on tässä puolikas spagettikurpitsa. Katsotaan mitä sitä saadaan aikaiseksi. No niin, aloitetaan poistamalla tästä härvelistä nuo siemenet. Muuten vähän ärsyttävästi kiinni. Täällä on tämmöistä samanlaista säikeistä köhnää sisällä kuin tavallisessa kurpitsassa. Okei. Olkoon se siinä. Nyt kun tästä on sisukset poistettu, niin tämän voisi pistää ihan tällaisenaan uunivuokaan ja uuniin, mutta mä en halua ajatellakaan tuon meidän Auschwitz-tyyppisen kaasuuunin käyttöä, joten otetaan veitsi ja leikataan tää ohuemmiksi siivuiksi. Se tulee nyt vähän paksumpi, mutta ehkäpä tuo ei haittaa. Laitetaan nämä kiekot sitten lautaselle. Ja sitten laitetaan mausteita. Tällä kertaa nyt vaan suolaa. Ja mustapippuria, niin ei eroa liikaa suomalaisesta keittiöstä tämä ällökeittiötouhu. Otetaan koko komeus. Laitetaan se mikroon. Kokeillaan ensin vaikka 7 minuuttia. Tuolla lailla. Tehdäänpä pieni välitarkistus. Kovaa se vielä vaikuttaa. No niin, mikrosään. Okei. Laitaanpa sen sieltä pois. No niin, katsotaan mitä näistä tuli. Nämä on melko kuumia. Tehän nämä kääntää sitten näkyy sinne. Ja nyt kun näitä lähtee penkomaan haarukalla, niin täältä lähtee spagettia. Tämmöisiä hyvin spagettimaisia nauhoja. Ja nämä oli nyt tuolla mikrossa yhteensä 9 minuuttia, eli ei hirveän kauan. Ja varmaan tosi tulisi paljon parempaa, jos tämän uunissa tekisi niin, että se sitten paistuisi kunnolla. Nyt tämä on vähän tämmöstä, no, raakaruokaa ehkä. Ja tämä on tämmöstä vähän niinku nuudelia koostumukseltansa. Tää tuli melkoinen läjä. Mä pistän siitä osaan talteen, vaikka huomenna. Laitetaan tälle kaveriksi vähän kimchiä. Tämä on tämmöstä niin kuin korealaistyylistä hapankaalia.
Noniin, siinäpä mulle on 2 illaksi eväät. Tätä voi sitten vielä halutessaan vähän maustella lisää. Ja tietenkin maistella. Sen sopii pysymään harkas. Tämä on ainakin näin mikrossa tehtynä lyhyellä ajalla, niin tää on aika rapsakkaa ja mausta tulee jotenkin mieleen lanttu tai naurisi ehkä. Mutta jos tahtoo rehullisemman vaihtoehdon paketille, niin tätähän voi kokea. Noniin. Eiköhän tämä tämänkertainen ällökeitti ollut tässä. Ei sitten muuta kuin pierua ootellessa. Otetaan tähän loppuun vielä sitten työpöydän puhdistus ällökeittiön tapaan. Yleispuhdistusainetta. Sitten tää ihan normaali puhasvalkoinen paperi. Ei oo jälkeenkäteen enää puhas eikä valkoinen. Nauttikaa puhtaista keittiöistä.